Tervetuloa Safety Cornerin pariin. Mun nimi on Petteri, hän on Sampo. Me olemme edelleen Fennia työturvallisuuspalveluista. Ho ho ho, Pete, haluatko kuulla jouluaiheisen vitsin? Pakostakin. Miksi joulupukki ehtii aina joka paikkaan? No? Se laittaa poroja aamukahviin. Jos tällaisella aasinnolla toivotamme teidät tervetulleeksi Safety Cornerin Christmas Specialiin. Jingle bells, sinnekin vaan. Mut hei, te olette varmaan siellä miettinyt siellä katsoit, että mitä me Petterin kanssa oikeasti tehdään niin kuin työksemme. Ihan varmasti on. Tekeekö aina jätet ikinä mitään oikeita töitä? Mut tänään saatte siihen vastauksen, sillä me käytiin tuossa pari viikkoa sitten kuvaamassa täällä Fennian Pasilan pääkonttorilla meidän työpäivää. Kyllä. Ja nyt raotimme salaisuuksien arkkua, mitä saattaa hämmisessä vakuutusyhtiössä lukkojen takana tapahtua. Kyllä. Ja nyt me viedään teidät tälle matkalle mukaan. Eikä mennä katto. Mennään kattoon. Noniin. Morjesta. Ja hei, tervetuloa. Tänään nimittäin päästään seuraamaan Fennian riskipäällikön työpäivää. Ja mennään tsekkaa tuonne suljettujen ovien taakse, että mitä kaikkea jännää täältä pääkonttorilta löytyykään. Ei muuta kuin hypätkää messiin ratkiriemukkaaseen riskipäällikön työpäivään. Normaalisti tietysti käveltäis portaita, koska portaissa kunto kasvaa ja arkiliikunta on hyvä asia, mutta nyt mennään hissillä. No niin, vitos kerros. Ei muuta kuin töihin. No niin, nyt ollaan täällä vitoskerroksessa, eli meidän kerroksessa. Ja hei, lähdetään katsoa, ketä täältä löytyy. Ja itse asiassa meillä on tosi hyvät ja lämpimät välit meidän johdon kanssa. Pystytään heittämään hetulaa. Ja aika usein palaverta otetaan tämmösiä nopeet pikku jutustelutuokioita. Katsotaan, onko meidän liiketoimintaalueen johtaja Mikko täällä, mikä heittää yläpelmää. Moro Mikko. Mitä äijä? Onko lounassuunnitelmia? No joo, mulla on vähän kiirettä ja töitä aika paljon, että ja lounallakin on vähän sovittu muuta. Okei. Nyt ei kyllä. Nyt on huono. Joo, nyt on vähän huono. No hei, palataan, jos sulla on nyt kiireitä, niin joo, palataan sitten joku toinen. Laters. Yes. Joo. Moro. Oi. Kato oikein oli. No niin, nyt ollaan täällä kutoskerroksessa, täällä työskentelee meidän viestintä. Ja itse asiassa sopivasti lähdetäänkin kysymään tuosta meidän viestintäpäälliköltä Mikolta, että milloin me saadaan tää meidän seuraava jakso ulos. Tumessi. Moi Mikko. Justo. Hei, Petekaan mietittiin, että milloin me saadaan tää meidän Christmas Special Tube-jakso Safety Cornerista ulos. Ai, siis edelleenkin saatte tehdä näitä. Jaa. Joo. Niin, me tässä kuvataan meidän Christmas Specialia, että miettii, että milloin me saadaan tää tonne Fennia-tubeen. Okei, no tässä on nyt pari kuukautta, on aika tiukkaa kyllä. Olisiko joku tommonen maaliskuun alku? Kai se joulujakso voi maaliskuussakin näyttää. Niin. Okei, no kiitti, moi. Meillä on Fenniassa käytössä hybridityömalli, eli tulee aika paljon tehtyä etää. Mutta näinä läsnäpäivinä, niin vitsi miten mahtavaa lähtee lounaalle. Siellä aina pääsee morjastaa tuttuja ja nyt ollaan vähän myöhässä, että normaalisti käy aikaisemmin, mutta käydään tsekkaa, onko täällä ketään. Yksityistilaisuus. Mahtavaa olla toimistolla. Hissis näkään jengiä. Pystyy nopeasti vaihtamaan kuulumisia. Okay.
Äijä ei sanonut mitään. Kuka se oli? En mä tiedä. Mä uskallan. Noni, seuraavaksi lähdetään tsekkaamaan. This is where the magic happens. Meidän työturvallisuustiimi oma laboratorio. Täällä yleensä jengi kaa sitten suunnitella erilaisia projekteja. Meidän näköjään täällä on safety cornerit on täällä näin ja tuolla on meidän vähän jaksosuunnittelu. Tää on niinku meidän mesta. Tää on meidän mesta. Tänne ei oikeastaan niinku paljon muilla tänne asiaa. Saadaan olla. Moi. Moi. Meillä alkaisi työpalvelu tässä ihan työasioita, että jos vaikka... Okei. Okay. Vieläkö teillä siis käynnissä tää safety corneri? Tosi hyvä. No nää nyt on näitä. Petteri, otat säkin nää kamat tässä. Sori, anteeksi. Me ei tää juttu, että täällä on muilla varaus. Joo, ei kato, meillä on työjuttuja tässä. Okei. Okay. Niin, että ihan työtöitä. Joo. Ihan silleen tärkeä. Hei, jos vielä vähän pyyhitte, kato. Ai, sori. Ihan ei viitte tolleen jättää. Sori. Noita juttuja. Noniin. Joo, ei tuttu, olisi tuttu. Hyvä, joo. Joo, ei tässä mitään. Joo, sori. Anteeksi. Noniin, hyvä, hyviä töitä. Moi. Kiitti, moro. Miksi et sä varannut sitä meille? En mä tiedä, että se pitää varata. Noniin, mennään kurkkaan, mitä Sampo tekee. Se on tuo suljetu oven takana. Yllätetään se ja katsotaan, mitä se tekee. Sampo. Tää tekee. Moro. Moro. Mitä? Tää tekee. Meidän piti niinku näyttää, mitä riskipäällikkö tekee. Ei, me varmasti näitä matskuja. Okei. Okay. Alright, no. Ei mitään. Mitä sä näet, että täällä on varattu? Tulla, mitä tänne tuut häiritsee? Te pussi siitä. Mä ajattelin, että me kuvataan. Hei, mä tein matskuja täällä. Okei, okay, joo, sorry. Työrauha. Sorry. No Teamsilläkin älä häiritse tilassa. Ei, nyt on hyvä. No niin, hei, mitä se riskipäällikkö nyt sitten tekee päivissä? No niin, eli riskipäällikkö. Moi. Vieläkö te täällä heilutte ton kanssa? Yksi työjuttu. Joo. Toukokuussa tarvittaisi tosi tärkeäseen asiakastapaamiseen, niin tsekkaako toukokuun alku, miltä näyttää? No on tää aika kiireisen näköinen kyllä, että mulla on tossa kalenterissa kyllä nyt laitettu aika lailla kaikenlaista. Niin joo, kyllä siltä näyttää. Ai se on kyllä siellä. Ei kun joo, siis kyllä ihan hyvin, vapaalta, hyvältä näyttää. Eli onnistuu. No niin, mm-hmm. Mä laitan varauksen, tulee. Joo. Kuule, moro. Kutti. Moro. Moi. Mistä menossa? Himaa. Kello on pokaksi. Mulla saldoja. Ei. Ja työmatkoja. Tip tap. Sellaista. No ehkä oli vähän huumorilla värvitetty tämä video riskipäällikön työpäivästä, mutta oli siellä oikeita elementtejä. Että. Kyllä, saatte itse pähkällä, että mitä ne oli. Ja on meillä ihan oikeasti ihan kivaa porukkaa täällä. Ja meillä on, ihan noin meillä on loistavat esihenkilöt ja loistavat työkaverit. Että ei ole ihan näin tyllä. Ja tässä kun katsotte tätä videoa, niin huomaatte myös, että se vähän julkaistiin aikaisemmin kuin maaliskuussa. Kyllä. Mutta hei, tästä Oulusta tuli mieleen vielä, että onko mitään riskialtiimpaa ja tonttumaisempaa ammatti kuin joulupukin ammatti. Ja siis nyt tarkoitetaan myös niitä pikku veijareita, ketkä tuolla ihan oikeasti käy. Niin, mieti, jos on kaveri, jolla aina kiire, pitääkään niin kuin joka talossa maailmassa, niin kiirehän ei ole luonnollisesti mikään paras työturvallisuuden kannalta. Unohdin, että Sampo uskoo vielä joulupukkiin. No, mutta jatka vaan toki. Niin sit savupiipun sijaan niin voi käyttää ovea.
Ja kun heilutaan katolla, niin pidän vaikka turvavaljaita. Eikä mitään töppösiä jalkaa. Niin, kunnon niin kuin kitkakengät tai nastat. Just näin. Eikä varsinkaan piparia liikaa ennen työvuoroa. Tai terästettyä glögiä. Jep. Mut hei, näihin tunnelmiin on hyvä lopettella varmaan meidän Christmas Special -jakso. Kyllä. Hei, ja ennen kuin pistetään pillit pussiin, niin mikä on, Petteri, sun uuden vuoden työturvallisuuslupaus? Työturvallisuuslupaus. Mulla on edelleenkin siis tää on jo useamman vuoden kestänyt pysy pystyssä ja aion edelleenkin pysyä pystyssä ja siitä pidetään kiinni. Mä otan kuulkaa varmaan semmoisen, että pidän tämän vireystilani yllä ja muistan palautua kunnolla. Aika hyvä. Joo. Hei, kiitos kun kattelitte. Ja oikein hyvää joulua. Ja turvallista uutta vuotta. Morjes. Moro.